Hyvää vuoden alkua täältä Suomen pelimuseon pelihallin syövereistä. Kuukauden peliesittelyssä on The Glob-niminen peli vuodelta 1983. Epos Corporationin julkaisema peli, joka ei hirveästi mainetta niittänyt eikä varmaan sano nimikään kenellekään mitään, mutta tämä on ihan hauska peli siitä huolimatta. Tässä nimittäin ohjataan tuommoista sinistä möykkyä ja toisella näppäimellä voi ohjata noita hissejä, mitkä tuolla kentällä, ja toisella näppäimellä sitten roikkua tuolla tason yläpinnassa ja väistellä noita vastustajia, mitkä tuolla kentällä sitten pyörii ja häärää. Tavoitteena tässä pelissä on kerätä kaikki snacksit tai herkut tuolta kentältä. Täällä on kirsikoita, kinkkuja ja mansikoita, mitä voi sitten kerätä, ja keräämällä kaikki herkut pääsee seuraavaan kenttään. Hissillä kuljetaan tosiaankin noita tasoja ylös ja alas ja väistellään sitten noita pahiksia. Pahiksia voi myös listiä siihen tyyliin, että menee roikkumaan tuohon tason yläpintaan tuolla sinisellä näppäimellä ja sitten tiputtautuu siihen pahiksen päälle, niin se häviää sitten siitä. Tervetuloa kokeilemaan. Tuodaan taas helmikuussa jotain muuta pelattavaa. Moi moi!